pitkästä aikaa moporetkelle. Ohtaan salaami. Ai ai ai. 14 vuotta sitten tinkasi Evo Softailia yhdeltä tunnetulta joensuulaiselta moottoripyöräkauppialta. Se vähän kyllästyi siihen minun tinkimisseni. Se sanoi, että tähän ohtaan salaamiin pitäisi perustua tulli kaikki ne rajamuodollisuuksine, että myös savolaiset ei päästäisi Pohjois-Karjalaan niin helposti. Ei tähän näköjään vielä ole sitä tullut. Tulli. 6 vuotta sitten olin sillä sammaisella pyörällä Niekkatunturin huipulla ja mietin, että vois tänne päästä jollain järkevämmälläkin pyörällä. Siellä oikeastaan kypsy ajatus tämän Pemarin ostamisesta. Tällä nyt on tullut enimmäkseen ajettua, vaikka kyllä se evoluutio vielä on siellä tallissa. Aika vähällä käytöllä. Toinen muisto tästä paikasta on, kun lapset oli pieniä ja oltiin menossa Ilomantsiin mummolaan, niin tässä pysähtyttiin sitten kusitaavolle tällä lailla, suunnilleen tähän kohti. Joku varttuneempi naishenkilö tuli hulluna huutamaan meille, että ei tänne saa kusaksi. Oli kyllä hämmentävä tilanne, kun ei ole kuitenkaan missä kaupungin keskustassa eikä kenenkään avain pienessä. Sen jälkeen on pitänyt tapoina joka kerta tässä kuusta, kun on pysähtynyt, ja niin kuin siinä nyttenkin. Tässä oli silloin P-paikan merkki, jossa oli semmoinen kotona tehyn näköinen kangaspussi päällä, millä se oli peitä. Oli väistämättä miele, että sittenhän se sama muun muassa ommellut sen pussin siihen, että hän immehet pysähtyisi tässä hänen maailmaan. Kaikenlaisia se leipä elättää. Ajellahan tuossa vähän aikaa. Kylläpä tuossa muistuu mieleen, minkä takia on tullut tuota nykyistä 9-tietä, oliko se ennen 17, niin välteltyä. On se kyllä uskomattoman hiasti. Pienet nopeusrajoitukset ja huonosti ohituspaikkoja. Sitten nämä aatomiehet vielä ajaa jotenkin ihan omituisesti. Ja on muuttunut tämäkin seutu. Jaaman kankaalla ollaan. Elikkä missä sotaväessä ollessa porravuttiin aina muopalloa. Lukuisia kertoja. Jäljellä sitä aina ammuskeltti. Jopa on kuolleen näköistä tielläkin meininki. Siellä tehtiin ampumamerkkiä. Saharakki ruppee kasvamaan jo mehteen näköjään. Ihan se erikoilta tuntuu, että tällä tavalla jääpi nämä toimivat systeemit käyttämään.
Tässähän se taas alakerrassa olla se ensimmäinen jääkärikomppania, missä minäkin silloin sotaväen suori. En muista ennen mikään noista ikkunasta oli se tupa. Tästä ovesta ei sisälle mennä. Kaikenlaista. Sotilaskoti on näköjään jo purettu poikke. Eikä tossa tainnut uimahalliakaan enää ole. Niin se voi muolima muuttua. Jaha. Pitäisikö lähteä seuraavaan paikkaan muistelemaan? Varuskunta ravintolarakennus on kuitenkin tuossa vielä pystyssä. Uimahalli oli muistaakseni tuossa. Vielä ne veti multa viisaavat hampaat pois. Oliko se tämä he sairaala? Semmoinen mielikuva oli, että tämä olisi se sairaala. Tästäkään ei pihän näköjään läpi ajaa. Kummaks on mennyt nämä tiettiä? Piäshän tuosta näkyy. Tässä oli ukin kotipaikka ja myöhemmin ukin ja mummon kesäpaikka. Se kiikun paikalla oli se vanha mökki, mutta siinä vaiheessa kun ukki kuoli ja mummo luopui tästä paikasta, niin uusi omistaja poltti sen, kun se oli niin huono se mökki. Aika pienissä puitteissa ne on kiihtelysvaaran perukoilla ennen vanhan leveripiin. Pitää käydä tuossa kahtomassa, siinä on Juri hauta tässä koivun juurella. Siellä Juri oli kettuterrieri. Nää oli ihan pikkunen, kun se kuoli. Mikähän tuossa on? Tuo 84, kun se on kuollut. 72 syntynyt. Tuolla on sauna ja kaivo tuolla sitten. Ne omenapuut on näköjään hävinnyt. Tässä oli minun mielestä joku omenapuu tässä. Tässä on siellä hosipoikki. Pentunahan teillä monesti kesällä oltiin. Siinä on sauna. Voisi yrittää ehtiä se uki haavan ja on siinä paljon muutakin sopua samassa. Taitaa olla 16 vuotta, kun edellisen kerran on tiellä käynyt. Silloin, kun se ukki kannettiin sinne. Eiköhän minä muista, missä se on. Siihen nähden, että minä olen savonlaispoika, niin uskomattoman paljon on sukua tuolla kiihtelysvarhaatumaan. Kyllä kai sitä oikeasti saattaa olla vähintään puoliksi pohjois-karjalainen, mutta se on elänyt ja kasvanut tuolla Savossa, niin sitä ehkä se määrittää se identiteetti.
muita portaita pitkin kannan, niin sukulaiset kannettu sinne haattoon. Kyllä vähän tuntuu ihan järjettömältä tämä homma, että kirkkoja poltettu. Huhhuh. Siitä on tosiaan jo tuostakin tuhopoltosta aikaa kohta 5 vuotta. Kyllä se aika kulunut äkkiä. Törkeetä touhua. Tämähän ei tosiaan kiihtelysvarasta ennen sotkaa näköjään polttoainetta. Tämähän sottaa käy vielä jännäksi tämä peli. Tän yrittää sinne Ilomantsiin piästä. 300 kilometriä on jo rippimittarissa ja 50 kilometriä on matka, josta se riittää. Taitaa riittää polttoaine. Olisihan tuosta tepoolilta suoni jo vähän aikaisemmin, mutta eikö ne ole kieltänyt sen tepoolilta tankkoon? Laitetaan tuosta PK-mittarista. Iltapäivä pitkällä pitää ottaa vähän lounasta. Nuo kaapat kammottavia paikkoja. Tuntuu aina, että paniikkiäriä iskiö siellä tai joku immee siellä. En tykkää. Semmonen niin homma tuli mieleen, että en muistanut tarkastaa, onko mulla paskapaperia mukana. Joskus se tulla repussa ois. Tässä oli minun mummola 42-vuotiaaksi asti. 3 vuotta sitten vielä viettiin poikien kanssa tässä leiriä, kun käytiin itäpisteellä. On mennyt pahan näköiseksi tämä, voi itkua. No ei pien menneitä surra. Kirkas vetinen lammu. On ollut vähän tämmöistä muistelua tähän asti tämä retki, mutta nyt lähdetään katsomaan uutta paikkoa tästä eteenpäin, että susitaaval on tämmöinen joku retkireitti tässä ja tuo polku pitäisi viedä semmoiselle autiotuvalle, Jorhokohan se oli se autiotuvan nimi.
Käyn katsomaan minkä näköinen paikka, mutta en minä varmaan siihen yöksi jää, kun niitä tuvillahan sottaa aina niitä muitakin. Mielenkiinnosta käyn katsomassa. Ihan mukavan näköinen ranta on tässä. Aivan hiekkaranta. Ja millainen nuotiopaikka on. Ja kaivo. Kyllähän täällä hyvät varusteet näyttäisi paljon. Tuossa itse tupa. Se on toinenkin nuotiopaikka. Jorhon autiotupa. Joo, ennen minä näköjään. Näköjään saa tässä olekaan yötä. Aika mukavan näköinen kämppää nämä asuilla näköjään. Nyt täällä lähti telttapaikka ehtimään jostain. Siinä kai sopi ainakin nukkua. Paska hätää yllätti, mutta onneksi on Jorossa niin hyvä palvelu, täältä löytyy paperi. Sopihan sitä varmaan yöpyä tuossa mopoon miskin, jos kerran sinne soppii. Katoa tulisi silloin kettää haettua. Ainakin onko se nyt 5 vuotta aikaa, niin silloin oltiin siellä leimukämpällä siellä itäpisteen vieressä mopoilla yötä. Siellä hattu joku hippityttö olemaan meidän lisäksi, mutta ei se sitä haitannut, että myös siellä nukuttiin. Otti vielä aamulla valokuvaankin meistä. Tuohon on joku reitinmerkko ja korostanut tuommoisen koiran tassun kuvaa hyvin selvästi. Liekkö sitten sus hukkasen jalan jälki. Tiiä häntä. Täällä Valkeajärven rannalla on tornaattorilla mahdottomasti näköjään tontteja myynnissä. Täällä on internettiä, mutta tämmösiä pistoja on tiellä eikä kymmenittä. Tässä on niinku 2 tonttia ilmi. Tai enpä oo varma, kun ei niin tullu vielä lohkottu, mutta hienoja paikkoja, kun ois vaan rahoa jolla rakentaa. Tämähän näyttää ihan Mikon telttapaikalta. Onpas nätti paikka. Voi helketti, miten on kirkas vesi tässä. Olikohan tämä joku kaunis järvi nimeltä? Tuolla vastarannalla olisi laavu, mutta sinne ei päästä ilta-aurinkoja. Siellä on suuremmalla todennäköisyydellä vielä muita. Ja minä ehkä kuitenkin kahtomassa sen nippaan. Kyllä tämä jos vaan tähän ei. Siinä ei ole ollut telttasaunakin. Jos vaan tässä on raassa, niin kyllä mä tatsin tähän jää.
Tämä näkyy kartassa olevan luonnonsuojelualuetta. Mutta ihan tämmönen vakituinen leirihän tässä on varmaan ollut. Ihan kuun päivän. Tuossa on riukukin tuossa metässä ja asiallinen. Ei tarvitse paskoa mihin sattua. Jääntä kuuluu tuolta laavulta, että kyllä siellä joku on. Että ihan hyvä tientä. Ei käynyt edes kahtumassa. Aattelitekään päästikö vaikka kävelemässä tuo lamme ympäri. Aina pitää haukkua jotta, niin on jo haukkunut ne Shimanon sähkömoottorit ja GoPro-kamera. Ja nyt keskiviikkona jos Harvian sähkökiuas, silindro, 9 kW, 4 kuukautta oli käytössä. Jonnin verran ottaa pattiin, kun eipä se kotonakaan saanut. Harvialta kyllä äkkiä vastasivat siihen reklamaatioon ja sanoivat, että ottaa yhteyttä paikalliseen sähkövirmaan. Että heillä on osia ja ne tulee korjaamaan, mutta paikallinen sähkövirma sanoi, että ei heillä ole osia, että he joutuu tilaamaan Harvialta ja epäilet, että ei ennen juhannusta kerkiä käy. Elikkä ainakaan 2 viikkoa ei tule kuntoon. Että kyllä ei kannata semmoista kotimaista laatumerkkiä kuin Harvia ostaa. Enemmän ostaa kärkkäiltä jonkun kiinalaisen kopio puolta halvemmalle. Todennäköisesti ihan yhtä hyvin kestää tai paremmin. 4 kuukautta on omasta aika ala-arvoinen. Oiko sulukuun meni 2 vaihetta tultavalle ja sulaketta alussa. Yritti nostaa sulakkeita pian. Täyttä paskaa. Otan mä kylmälaakusta vähän eväästä mukaan. Lähdetään kiertämään tämä rabango. Se meni jo noin tiukalle saamattuun. Tämmöstä en ole ennen maistanut. Ilomantista ostin. Ottaa pari kaalia. Sattuu tuo on niin paha makuista, että ei yksin suo. Suopursuko se kukkii noin hienon näköisesti. Tässä niemessä on selvästi joku kelekkomieskään remonttia tekemässä variaattori. Tuolla missä näkyy tuo hiekko, niin siellä on se minun leiri. Ei se varmaan ollut suopursu, kun eikö tämä ole suopursu? Mikäs semmonen punainen kukkas tämä? Sanokipa se, minä en ole mikään horttonoom. Videossa kehu, että Kainuu on immäisen paratiisi, niin kyllähän tämä Pohjois-Karjalakin aivan hyvä on. Ainakin tästä Ilomantsista pohjoiseen löytyy aika rauhallisia seutuja. Pohjois-Savo on vähän semmoista aluetta, että se on niin täynnä immäisiä, että siellä ei ole kuin muutamia paikkoja. Niissäkin on sitten paljon immäisiä, niin kuin vaikka se Äläänne siellä. Varpasjärvi ja Rautavaaran rajalla. Mahtavat hiekkarannat ja kivaa pahka retkelle, mutta harvoin tarvitsee tuo yksi olla. Semmoisen hieno näköinen kello tuolla järvessä. Käsittämättömän puhasta vettä. Näitä puhtaita vesiäkkäähän meillä ei Pohjois-Savossa. On se Lappikin tietysti, mutta siellä on sitten niitä kansallispuistoja. Sinne on pitempi matka. Se kansallispuisto ei ole aina hyvä asia, kun siinä tullaan sitten kaikenlaisia sijaintoja ja määräyksiä ja kylttiä tien varsille ja polun varsille. Mahdotonta. Nää niinku lähtökohtaisesti innohon kaikkea sijaintoja ja rajoitushommoa. Jokkaisen pitäisi olla ihan ilman niitä lappujakki
niin järkevä, että toimisi sillä tavalla, että sitten ei kohtuunta vaarioa sille ympäristölle tulee. Vähän niinku se vanhankahan sanonta, että lukot on rehellisiä varten. Mikä telekkäkö se? Ei, onko se telekkä? Telekän värinen, mutta pikkuinen. Siitä lähti. Tulla ruppaa se laavukin näkymään. Sinnehän kato toinen. Joo. Mikä lie? Joku sorsa. Tässä näkyy olevan savuava nuotiopaikka. Varmaan tästä kuului äskenen ihmeisen iän. Mä olin kahtovin, että ihan niinku Aato olisi näkynyt tässä kohtaa. Ei oo ennen. Mutta aika suosittu paikkaa sitä mäkistä on lopeen. Tässäkin olisi ollut monta teltan paikkaa näköjään. Tänne pitää tulla joskus uudestaan. Siinäpä taas mukavan näköisiä särkkiä. Jääkauven tekeleet. Humupekan lahti on nyt särkkien takana. Tää muuttuu hirmun baanaksi tämä polokukki. Tuolla on matkailuaato. Ja tässäkin on sen näköisiä paikkoja, että varmaan aatolla tässä leiriä pitää. Taittaa kuitenkin aika ruuhkainen paikka olla. Ennen aikaisin kehuin. Nättihän tämä, jos pitää nyt yhden yön sopisi olemaan. Tässä pitää virvokettaa, kun tässä laulaa. Viikko pitäisi vielä sinnitellä töissä. Sitten alkaisi kesäloma. Viikon kun jaksi olla vielä sosiaalinen, niin hymyillä vaan, niin sitten pääsi erakoitumaan. Ei oo Elkon kanssa kun viikko sitä yhteistä lommaa, niin pitää heti syöksyä töitä ja näkee heitä suoraan kohti Norjaa. Yritti käydä asuntovaunun kanssa siellä. Lyngeni se on nyt ainakin. En tiedä jaksaako sitä sen jälle asti ajia, mutta siinä on sen maanantain siirrettä se juhannus sinne maanantaiksi vappaa, niin just 10 päivää aikaa reissuta, niin kyllähän siinä jossain kerkiä käy. Semmonen laavu. Ilomantsin liikuntatoimen huoltama ei ole Metsähallituksen. Mitäs tässä lukki? Kaunis järvi. Järvi on kyllä kaunis. Onhan tiedä näitä. Tässäkin on tämmönen retkipakun mentävä reike ihan kevyesti. Pitää näkö vaikka syksy pimmeli joskus käydä tiellä. Pakettiaatolla. Siinähän tarkenoo olla vaikka ei jos ihan hirmu lämmin kekeli. Aivan valakonen hiekkaranta. Voiko olla parempi? Ja vielä yksi leiriytymispaikka. Kyllä tiellä on näitä. Tuossahan se on jo ihan vieressäkin minun kämppä. Kai se pitää ruveta värkkäämään tulia tuo. Täällä on näköjään Viron puolesta jonkunnäköinen sahaakin ja näitä pölökkyjä. Onneksi itselle sattui tuo kirves mukaan. Eiköhän tästä selvitä. Jos yrittäis keitellä vee ja tehdä semmosen pussiruoan, kun
se nuotiolla, kun nää pölykä en mutaskaan muistanut sitä sinollia ostaa. Takaapa he tässäkin lämpiä, että mä pisin. Toivottavasti ainakin. Minä vasta hokasin, että minä ostin niitä makkaroita ja eihän ne säily tuolla säkissä. Minunhan kannattaa ne syy. Ei varmaan näe, mutta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 poikasta on tuolla sorsalla. Ne kävi itse ihan rannassa. Ja näistä vähän liikahin, niin ne säikähtivät ja lähtivät karkkuun. Hirmu iso poikue. Tämä voi olla virhe, mutta kokeillaan silti. Lämmin nuotio ja epäilemättä kylmä vesi. Opa, raikasta. Mutta on kyllä kirkasta. Kirkasta vettä. Eiköhän lyhyet lähtenyt persiisti. Hyvin nukutti, eikä tullut kylmäkkää. Neljäläistä kävi tuolla riuulla ja järvi oli ihan tyyni. Nythän tuolla taas tuulle, kello on 7:30. Käet, eli käkilinnut ja muut linnut piti semmoista metakkoa, että se yöllä sitä välillä kuunteli. Mutta hyvin kyllä nukutti. Se oli oikein mukava leiri. Itikosta alkoi olla harmia aina tässä tyyninä hetkinä. Ei kuitenkaan niin paljon, että olisi tarvinnut sitä nykyajan suurinta rikosta tehdä, että termaselliä käynnistä. Vaikka oli se mukana, mutta en tarvinnut sitä. Tästä ajellaan vaan kotiin, jotta on muuta kuin ysitiet.
650 suunnilleen. Nyt on muuten retkipaku ruostevammakin korjattu. Itse maalasin vannehoppeilla, elikkä ihmetenkin tätä väriä, mutta löytyy loistava korjaamo. Ihan sitä läheltä Siilinjärveltä Väätäisen kolarikorjaamo. Ei kyllä hirveän mielellään tehnyt noita ruostehommia varmaan sekä niin kuin kukaan muukaan, mutta teki kuitenkin ja hyvän työn teki ja edullisesti. Se on suositellut.